Arvoisat ulkosuomalaiset ja muut Suomen ystävät, dear expatriate Finns and other friends of Finland, I want to warmly welcome you all here, both those physically present here at Merikasarmi and all of you following the stream to the award ceremony for the Finnish Expatriate of the Year 2023 from snowy Helsinki, where it's currently roughly -8 degrees, which makes a great weather for winter cycling. Mun nimi on Mika Kukkonen. Mä toimin täällä ulkoministeriössä maakuvayksikön päällikkönä. Mä olen myös Suomi-seuran ylpeä hallituksen varajäsen ja mulle on suuri kunnia saada olla mukana tässä mahtavassa tilaisuudessa tänään. Koska mulla on mahdollisuus, niin mä puhun ihan vähän siitä, mitä maakuvatyö tarkoittaa. Suomessa maakuvatyötä tehdään verkostomaisesti. Sitä ohjaa tällainen elin kuin Finland Promotion Board. Se kokoo yhteen kaikki keskeiset Suomessa maakuvatyötä tekevät tahot. Ja meillä ulkoministeriön maakuvayksikössä on suuri kunnia toimia tämän verkoston sihteeristönä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me laaditaan erilaisia hienoja materiaaleja ja viestejä yhteiseen käyttöön kaikille näille tahoille, jotka siinä Finland Promotion Boardin piirissä on. Ja miksi sitä maakuvatyötä sitten tehdään? Se on suuri ja filosofinen kysymys, mutta meidän näkökulmasta sitä tehdään sen takia, että kun me kerrotaan fiksusti ja pitkäjänteisesti Suomen vahvuuksista maailmalla, niin tutkimustenkin mukaan sillä ostetaan Suomelle ystäviä ja vaikutusvaltaa ja suojaa. Ja me tehdään tästä maailman onnellisimmasta maasta entistä kiinnostavampi ja vetovoimaisempi sitten maailmalla. Ja tämä johdattaakin mut hyvin siihen, että ulkosuomalaiset ja te kaikki suomalaiset, jotka asutte Suomen rajojen ulkopuolella, olette meille tietenkin äärimmäisen tärkeä verkosto ja voimavara myös. Ja en siis malta olla mainostamatta ihan vähän kahta asiaa. Ensinnäkin meillä on mainio maakuvamedia nimeltä This is Finland. Se onkin ehkä monille tuttu. Se löytyy internetistä osoitteesta finland.fi, finland.fi. Se toimii 8 kielellä ja siellä kerrotaan erittäin fiksulla ja journalistisella tavalla Suomen vahvuuksista. Toinen, joka on ehkä vieläkin relevantimpi teidän elämän kannalta, on sellainen eläin, jota kutsumme nimellä Finland Toolbox. Ja se on myös vapaasti saatavissa netistä osoitteessa toolbox.finland.fi. Ja sieltä löytyy näitä materiaaleja, joita me käytetään Suomen virallisessa maakuvatyössä. Ne on kaikki julkisesti saatavilla. Sieltä löytyy paljon tietoa, paljon resursseja, videoita, kuvia, kaikkea kivaa, joista te voitte paitsi nauttia, myös sitten käyttää niitä siinä mahdollisessa maakuvatyössänne, jota haluatte Suomen puolesta tehdä. Siellä on paljon myös kulttuuriresursseja. Me yritetään edistää myös suomalaisen kulttuurin ja taiteen tunnettuutta maailmalla, ja siihen me satsataan vahvasti jatkossa myös. Chat on auki. Toivottavasti se näkyy siellä striimissä. Olisi tosi kiva saada teidän tervehdyksiä sieltä maailmalta. Me voidaan laskea täällä, että kuinka monesta maasta tätä tilaisuutta seurataan, ja voidaan sitten ehkä kertoa tilastot tilaisuuden lopuksi. But without further ado, let's give the floor to our very own Foreign Minister Elina Valtonen, who greets us via video. And after the greeting of the Foreign Minister, the Chairman of the Board of the Finland Society, Pekka Sauri, will proceed with the award. Enjoy. Dear expatriate Finns, arvoisat ulkosuomalaiset, on ilo ja kunnia näin sivistyksen juhlavuoden alussa päästä palkitsemaan vuoden ulkosuomalaista. Toivotan teidät tervetulleeksi ulkoministeriöön ja tervehdin täältä Suomen talvesta myös linjoilla olevia, missä päin maailmaa olettekaan. A very warm welcome to all of you expatriate Finns and descendants of Finns all around the world, and a happy year of sivistys.
Suomi-seura on tehnyt hyvää työtä Suomen ulkopuolella asuvien suomalaisten ja suomensukuisten henkilöiden eteen jo yli 90 vuoden ajan. Uuden puheenjohtajan johdolla työ jatkuu varmasti entistä aktiivisemmin digitaalisuutta ja uusia viestintävälineitä hyödyntäen. Onnea uudessa tehtävässänne, Pekka Sauri. Suomi-seura tukee moninaisesti myös eri suomalaistoimijoita maailmalla suomalaisen kulttuurin ylläpitämisessä ja edistämisessä. Tästä tärkeänä esimerkkinä on Suomi-koulujen verkosto. Monille lapsille viikoittainen Suomi-koulu on mahdollisuus oppia suomen kieltä, kulttuuria, historiaa ja tutustua yhteiskuntaamme. Kulttuuri on liima, joka yhdistää ihmisiä ja lisää yhteenkuuluvuuden tunnetta. Onnittelen lämpimästi vuoden ulkosuomalaiseksi valittua ulkosuomalaisten suurkuoroa ja sen johtajia Maria Männistöä USAssa ja Eeva-Kristiinaa Pietarista Saksassa. Teette mahtavaa työtä tuomalla iloa ja yhteenkuuluvuuden tunnetta lähes 200 laulun harrastajalle, jotka haluavat säilyttää sidettä suomalaisuuteen eri puolella maailmaa, myös suomalaisen musiikin kautta. Monipaikkaisesti ja digitaalisuutta hyödyntäen esiintyvä kuoro kertoo myös tarinaa modernista ja innovatiivisesta Suomesta. I want to thank you, expatriate Finns, for the work you are doing for Finland in your everyday lives. You are very important for us, and we in the Foreign Ministry welcome all opportunities to cooperate with you and support you in working together for the Finnish cause. Suomi-seuralle toivotan menestystä siinä tärkeässä työssä, jota teette ulkosuomalaisten parissa ja heidän etujaan ajaen niin, että siteet Suomeen säilyvät. Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, damer och herrar, ladies and gentlemen. Kuten jo kuultiin, Suomi-seura on valinnut vuoden ulkosuomalaisen vuodesta 1993 lähtien. Vuoden ulkosuomalaiseksi valitaan ulkomailla asuva suomalainen tai suomalaisen siirtolaisen jälkeläinen, joka on menestynyt erityisen hyvin omalla alallaan. Finland Society has nominated Finnish Expatriate of the Year since 1993. The honor is presented to a Finn living abroad or a descendant of Finnish emigrants who has been particularly successful in their field. Finlandssamfundet har utnämnt årets utlandsfinländare sedan 1993. Till årets utlandsfinländare utnämns en utomlandsbosatt finländare eller avkomling till en finländsk emigrant som till exempel varit mycket framgångsrik inom sitt område. Kuten ulkoministeri jo paljasti, vuoden ulkosuomalainen 2023 on maailmanlaajuinen ulkosuomalaisten suurkuoro. Valinnallaan Suomi-seura haluaa kiinnittää huomiota monipaikkaisuuteen ja suomalaisen identiteetin tärkeään merkitykseen ulkosuomalaisille. Valintamme korostaa yhteisöllisyyden merkitystä ja yhteistyön voimaa. Kuorossa laulaa Suomen ystäviä globaalisti eri ulkosuomalaiskuoroista, jotka toimivat 10 eri aikavyöhykkeellä. Yli 10 eri aikavyöhykkeellä. Kuoro on ulkosuomalainen taidenäyte, osoitus suomalaisesta osaamisesta maailmalla ja rakkaudesta Suomeen. Finland Society has selected as the Finnish Expatriate of the Year 2023 the Global Finnish Expatriate Choir led by Maria Männistö and Eeva-Kristiina Pietarinen. With its selection in 2023, Finland Society hopes to draw attention to multilocality and the importance of Finnish identity for expatriates. The Finnish Expatriate Choir is a masterpiece of cross-border collaboration. It connects Finns and friends of Finland living overseas, promotes Finnishness abroad, and innovatively utilizes digital means in its work. Finlandssamfundet har utnämnt den globala utlandsfinländska storkör som leds av Maria Männistö och Eeva-Kristiina Pietarinen till årets
Utlandsfinländare 2023. Med sitt val vill Finlandssamfundet fästa uppmärksamhet vid multilokalitet och finländska identitetens stora betydelse för utlandsfinländare. Utlandsfinländska storkören är ett mästerprov på gränsöverskridande samarbete. Storkören för samman finländare och Finlands vänner utomlands, synliggör finländskhet i världen och utnyttjar innovativt digitala möjligheter. Ulkosuomalaisten suurkuoron johtajina toimivat Maria Männistö ja Eeva-Kristiina Pietarinen. Suurkuoro yhdistää maailmalla olevat suomalaiset ja Suomen ystävät osaksi suomalaisuutta, tekee suomalaisuutta ja suomalaista innovatiivisuutta tunnetuksi maailmalle ja luo yhteyksiä Suomen ja ulkosuomalaisten välillä. Ulkosuomalaisille juuri kieli on se tärkein elementti arjessa, joka ylläpitää yhteyttä Suomeen. Ulkosuomalaisten suurkuorossa laulaa myös kolmannen sukupolven ulkosuomalaisia, jotka harvoin pääsevät arjessaan puhumaan suomen kieltä. Peräti noin 2 miljoonalla ulkomailla asuvalla henkilöllä on juurensa Suomessa. Ulkosuomalaisten suurkuoro on esiintynyt niin virtuaalisesti kuin fyysisissäkin tapahtumissa. Vuonna 2022 suurkuoro julkaisi CD-levyn Yli rajojen. Suurkuoron laulajisto koostuu sekä ulkosuomalaisten kuorojen laulajista että yksittäistä laulajista, joiden kotipaikkakunnalla ei ole ulkosuomalaista kuoroa. Näin suurkuoro kokoaa globaalisti ulkosuomalaiset yhteen. Suomi-seura antaa tukensa suurkuoron suunnitelmille tulla esiintymismatkalle Suomeen tänä sivistyksen teemavuotena ja tehdä ulkosuomalaisuutta näkyväksi ja kuuluvaksi myös täällä kotimaassa. Haluamme esittää lämpimät kiitokset ulkoministeriölle yhteistyöstä tämän tilaisuuden toteuttamisessa. I also wish to express my heartfelt thanks to the Ministry of Foreign Affairs for arrangements associated with this event. Jag vill också uttrycka ett varmt tack till utrikesministeriet för samarbete med detta evenemang. Pyydän nyt kuoronjohtajia astumaan tänne eteen kunniakirjojen luovuttamista varten. Ja luen tässä vielä tämän kunniakirjan tekstin. Vuoden ulkosuomalainen on Suomi-seura ry:n valitsema ulkomailla asuva suomalainen tai ulkomailla toimiva suomalaisyhteisö, joka on menestynyt omalla alallaan, vaalinut suomalaista kulttuuriperintöä sekä edistänyt Suomen ja asuinmaansa välisiä yhteyksiä. Onneksi olkoon Maria Männistö. Ja onneksi olkoon Eeva-Kristiina Pietarinen. Jos kuoronjohtajat haluavat lausua pari sanaa, niin siihen on nyt mahdollisuus. Kyllä vain. Haluamme kiittää tästä palkinnosta, ja se on meille suuri kunnia, että saamme ulkosuomalaisten suurkuoron puolesta vastaanottaa tämä palkinto tänään. It is truly an honor to be here and to receive this award on behalf of the Finnish Expatriate Choir, many of whom are following this live stream right now. Hi. The Finnish Expatriate Choir was formed in the spring of 2021 after Eeva-Kristiina and I were invited by Suomi-seura to create a choir that would perform at the Finnish Expatriate Parliament. And 182 singers came together from all over North America and Europe to perform Finlandia and Sininen ja Valkoinen as virtual videos. And we joined our voices together despite being socially isolated at that time due to the pandemic.
Since then, our various projects have included over 200 singers from 12 different countries, representing 32 different Finnish heritage choirs and 11 time zones, all rehearsing together on Zoom. Utlandsfinländarnas storkör grundades alltså på våren 2021 och vårt första framträdande var på Utlandsfinländarnas parlaments öppningssession som ordnades virtuellt. Ja tähän päivään asti ulkosuomalaisten suurkuoron projekteihin on osallistunut 220 laulajaa 12 eri maasta, Euroopasta ja Pohjois-Amerikasta. Ulkosuomalaisten suurkuorossa on 32 ulkosuomalaista kuoroa edustettuna ja meillä on myöskin yksittäisiä laulajia, joiden omalla kotipaikkakunnalla ei ole suomalaista kuoroa. Ja yksi toimintamme tavoitteena onkin antaa kaikille ulkosuomalaisille mahdollisuus laulaa suomalaisessa kuorossa. Koska laulajamme asuvat laajalla maantieteellisellä alueella ja kattavat 11 aikavyöhykettä, se tuo toimintaamme erilaisia haasteita, joita olemme sitten ratkaisseet muun muassa teettämällä harjoitusnauhoja ja nauhoittamalla harjoituksemme, ja tällä tavalla mahdollistamme kuorolaisten omatoimisen harjoittelun. Meidän virtuaaliset harjoitukset olemme myöskin valinneet niille ajankohdan siten, että mahdollisimman monella olisi mahdollista osallistua niihin, ja viikon päiväksi on valikoitunut lauantai. Tämä tarkoittaa sitä, että Euroopan kuorolaiset istuvat kuoroharjoituksissa lauantai-iltaisin ja Pohjois-Amerikassa asuvat kuorolaiset taas osallistuvat harjoituksiin lauantai-aamupäivisin. Ja näin sitten luomme yhteyttä yli Atlantin ja sanomme sitten hyvää huomenta tai hyvää iltaa, vietämme erilaisia suomalaisia juhlia ja myöskin sitten lähetämme terveisiä ja kerromme sääolosuhteista ja muusta ja luomme sillä tavalla myöskin kuoroharjoituksissa tämmöistä yhteisöllisyyttä. Kuorolla on 2 johtajaa, eli minä ja Maria, mutta haluamme myöskin kehittää kuoroa ja antaa kuorolaisille mahdollisuuden laulaa eri johtajien kanssa. Ja olemme erittäin kiitollisia siitä tuesta, jonka olemme saaneet kuoron johtajiltamme, eli paikallisilta kollegoilta, jotka ovat pitäneet meidän virtuaalisissa kuoroharjoituksissa muun muassa stemmaharjoituksia, tai sitten myöskin fyysisessä kuoroesiintymisessä johtaneet kuoroa. Ja haluamme käyttää tämän tilaisuuden hyväksi kiittämällä kollegoitamme, muun muassa Eeva Savolaista, joka johtaa Suomi 100 kuoroa Minneapolisessa, Birgitta Forsmania, Vivendi-kuoron johtajaa Tukholmasta, Heather McLaughlin-Garbs, joka johtaa Finnish Choral Society of Seattle-kuoroa, Kimmo Tuomalaa, joka Göteborgin alueella johtaa 3 eri ulkosuomalaista kuoroa, sekä myöskin Pauliina Mäkistä, joka Atenassa johtaa pohjoismaista kuoroa. So, pictured here are 2 of our several projects. This is a screenshot of Finlandia by Jean Sibelius, which was part of the Expatriate Parliament in 2021, featuring the lovely pianist Rosa-Marie Teppo. And then there's a photo of the cover of our CD, Yli rajojen, Beyond Borders, which was released in December of 2022. And our community building has included not just singers, but also wonderful collaborators and artists, including Rosa-Marie Teppo, pianist, composer Jukka Kuoppamäki, singer-songwriter Eeppi Ursin, and many, many more. And our CD project, Yli rajojen, sought to promote traditional Finnish choral music, as well as music by Finns living abroad, and also music of Finnic minority cultures such as Kveen, Ingrian, and Meänkieli cultures. And we thank Outi Smith of Glasgown Laulu in Glasgow, Petra Rönkkö of Tukholman Suomalaisen Kuoro in Stockholm, Peter Sigmund, who's the former conductor of Vox Finlandiae in Toronto,
and the meänkieli singer-songwriter Turvald Pääjärvi for letting us record their music for this CD. Now that pandemic restrictions have lifted and we're no longer stuck on Zoom land, we have begun performing together in person, beginning with this last summer we were in Duluth performing at FinFest, and it was truly a joy to cross from the screen time to joining our voices together in person in the same place. CD:n Yli rajojen namnepodden hänvisar till många olika aspekter. Delvis går vi över gränserna eftersom våra körsångare bor i flera olika länder. Vi går också över gränsen när vi krossar Finlands gränser med utlandsfinländarna. Samtidigt ville vi också visa på ett gränsöverskridande arbete för det finska språket och visa på de olika orter i Norden där det också talas finska eller ett språk väldigt liknande finska. Och därför valde vi att inkludera på vår CD också en sång på meänkieli, kvän och en sång från esterna, ingermanländska esterna. Och den sången som ingermanländarna föreslog oss, Inkerin valsi, är en sång som sjungs på deras sångfest varje år. Tavoitteemme ulkosuomalaisten suurkuoron kanssa on tietysti yhdessä laulamisen ilo. Yhdistämme kuorolaisia ympäri maailmaa suomalaisen musiikin äärelle. Samalla haluamme myöskin auttaa kuorolaisiamme vahvistamaan suomalaista identiteettiänsä sekä ylläpitämään suomen kielen taitoaan. Toisille se tarkoittaa sitä, että he saavat mahdollisuuden kerran viikossa puhua suomen kieltä. Toisille se tarkoittaa sitä, että he musiikin kautta oppivat uusia suomenkielisiä sanoja ja harjoittelevat meidän kanssamme suomen kielen ääntämistä. Suomalaisen musiikin tunnetuksi tekeminen maailmalla ja myöskin kuorolaistemme keskuudessa on yksi tavoitteistamme, ja haluamme myöskin ulkosuomalaisten kuoron työn avulla tuoda esille ulkosuomalaisten muusikoiden työtä ja näyttää tätä myöskin Suomessa, minkälaista musiikillista työtä ulkomailla tehdään. Ja siten pääsemme viimeisen tavoitteeseemme, joka on yhteyksien luominen suomalaisten ja ulkosuomalaisten välille. Musiikin kautta rakennamme siltoja ja yhteisymmärrystä. And with that, we would love to present one of our virtual performances. This is Sininen ja valkoinen by Jukka Kuoppamäki, recorded in spring of 2021. Kotimaa kun taas ei jää, kun vilja
Thank you. We, of course, wouldn't be a choir at all without the valuable support from our supporters at Suomi-seura and Suomen Merimieskirkko, Finfest, Finlandia Foundation, the Finnish Lutheran Church of Seattle, and many more. And most of all, we are indebted to our singers, whose hard work and dedication, artistry, and joy truly form the backbone of this chorus. Ulkosuomalaisten suurkuoro haluaa toimintansa kautta nostaa esille ulkosuomalaisuutta ja lisätä tietoutta ulkosuomalaisuudesta. Ja toivomme, että voimme tulevaisuudessa jatkaa ja laajentaa yhteistyötä ulkosuomalaisten parissa toimivien järjestöjen ja toimijoiden kanssa. Haluamme tässä kohtaa kiittää Suomi-seuraa, Suomen Merimieskirkkoa, Finfestiä, Finlandia Foundation National, Suomen luterilaista kirkkoa Seattlessa sekä myöskin Suomalaisen työn keskusta Saksassa siitä yhteistyöstä ja tuesta, jota olemme saaneet. Mutta ennen kaikkea haluamme kiittää teitä, meidän kuorolaisiamme. Teidän työ, teidän ilo, innostus, ahkeruus on se, mikä pitää tämän kuoron kasassa. Slutligen vill vi tacka alla våra sångare för att ni är med, för att ni sjunger tillsammans med oss, för att ni ger er tid, er möda och era vackra röster för Finland. Tack! Tack. Thank you so much for the amazing performance, and huge congratulations to you, Maria and Eva-Kristiina, and all the choir members for this great feat that you have pulled off. Ja kiitos Suomi-seura erittäin fiksusta ja oikeaan osuneesta palkinnosta. Ja kiitos kaikille, jotka olette olleet linjoilla tai olette täällä. Ja nyt ei varmaan enää muuta kuin toivotamme hyvää huomenta, päivää, iltaa ja yötä, ihan riippuen siitä, missä päin maailmaa olettekin. Kiitos paljon. Tilaisuus on päättynyt.